Oppitunti 1. Selviytyminen vaikeissa keskusteluissa työpaikalla. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti pärjäät tänään hyvin. Hyvää iltapäivää, John. Pärjään aika hyvin, kiitos. Mikä tuo sinut tänne tänään? Halusin keskustella haastavasta aiheesta, miten lähestyä vaikeita keskusteluja työssä. Tämä on kriittinen kysymys. Näissä keskusteluissa navigointi vaatii sekä taitoa että herkkyyttä. Olen täysin samaa mieltä. Mihin toimiin ryhdyt valmistautuaksesi tällaisiin keskusteluihin? Aloitan yleensä määrittelemällä selkeästi ongelman, johon haluan puuttua. Selkeys on välttämätöntä. Selkeys auttaa luomaan pohjan tehokkaalle viestinnälle. Harjoitteletko, mitä haluat sanoa? Kyllä. Harjoittelu etukäteen antaa minulle mahdollisuuden ilmaista ajatukseni selkeämmin. Se on älykäs strategia. Kuinka hallitset tunteitasi näiden keskustelujen aikana? Yritän pysyä rauhallisena ja rauhallisena. Syvä hengitys voi auttaa lievittämään ahdistusta. Syvä hengitys on todella hyödyllistä. Tasapainoisen lähestymistavan ylläpitäminen voi vaikuttaa myönteisesti keskusteluun. Muistutan itseäni myös kuuntelemaan aktiivisesti. Toisen henkilön näkökulman ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Aktiivinen kuuntelu osoittaa kunnioitusta. Se voi myös paljastaa taustalla olevia kysymyksiä, joihin on puututtava. Haluatko mieluummin käydä tällaisia keskusteluja henkilökohtaisesti vai virtuaalisesti? Aina kun mahdollista, pidän mieluummin henkilökohtaisista keskusteluista. Kehon kieli voi kommunikoida paljon. Olen samaa mieltä. Henkilökohtainen vuorovaikutus mahdollistaa aidot yhteydet. Oletko koskaan kohdannut erityisen vaikeaa keskustelua työssä? Kyllä. Minun piti kerran käsitellä suorituskykyongelmaa kollegan kanssa. Se oli haastavaa. Kuulostaa kovalta. Kuinka lähestyt sitä? Aloitin tunnustamalla heidän vahvuutensa ennen keskustelua parannusalueista. Tämä on viisas lähestymistapa. Positiivisen palautteen tasapainottaminen rakentavan kritiikin kanssa voi lievittää jännitteitä. Nimenomaan. Se auttaa toista henkilöä pysymään avoimena palautteelle. Kuinka tärkeää mielestäsi on seurata tällaisten keskustelujen jälkeen? Se on erittäin tärkeää. Seuranta osoittaa, että välität ja olet panostanut heidän menestykseensä. Olen samaa mieltä. Se voi myös auttaa vahvistamaan keskusteltuja kohtia ja seuraamaan edistymistä. Oletko koskaan joutunut käsittelemään konflikteja, jotka johtuvat näistä keskusteluista? Onneksi konfliktit ovat olleet vähäisiä. Uskon kuitenkin, että ongelmiin puuttuminen nopeasti voi estää eskaloitumisen. Se on arvokas strategia. Ennakoiva viestintä johtaa usein ratkaisuun. Kuinka käsittelet jotakuta, joka tulee puolustavaksi vaikean keskustelun aikana? Pysyn rauhallisena ja empaattisena. Tunteiden tunnustaminen voi auttaa hajottamaan puolustuskykyä. Se on erinomainen neuvo. Empatia voi luoda yhteistyöilmapiirin. Yritän myös keskittyä asiaan, en henkilöön. On välttämätöntä erottaa käyttäytyminen luonteesta. Tämä on viisas lähestymistapa. Se kannustaa keskusteluun henkilökohtaisten hyökkäysten sijaan. Oletko koskaan saanut koulutusta vaikeiden keskustelujen käsittelyyn? Osallistuin työpajaan. Se tarjosi hyödyllisiä tekniikoita navigointiin eri skenaarioissa.
Se kuulostaa hyödylliseltä. Jatkuva oppiminen voi antaa yksilöille parempia taitoja. Ehdottomasti. Uskotko, että nämä keskustelut voivat johtaa henkilökohtaiseen kasvuun? Kyllä, he voivat. Vaikeisiin keskusteluihin osallistuminen lisää usein joustavuutta ja avaa oven parantamiselle. Olen samaa mieltä. Epämiellyttävien keskustelujen omaksuminen voi viime kädessä parantaa työpaikan dynamiikkaa. Mitä neuvoja antaisit jollekin, joka kamppailee näiden keskustelujen aloittamisen kanssa? Suosittelen aloittamaan pienestä. Harjoittelu vähemmän arkaluonteisilla aiheilla voi lisätä luottamusta. Se on käytännön neuvoja. Asteittainen altistuminen voi vaikuttaa merkittävästi. Kiitos tästä valaisevasta keskustelusta, Anna. Oivalluksesi ovat erittäin arvokkaita. Kiitos, John. Nautin keskustelustamme niin tärkeästä aiheesta. Tutkitaan edelleen lisää strategioita tehokkaaseen viestintään tulevaisuudessa. Oppitunti 2. Vuosittaisten tavoitteiden voima. Hyvää huomenta, Anna. On aina ilo nähdä sinut. Huomenta, John. Ilo on minun kuten aina. Mitä aihetta tutkimme tänään? Halusin puhua vuosittaisten tavoitteiden asettamisesta. Asetatko itsellesi tavoitteita joka vuosi? Kyllä. Minusta on erittäin hyödyllistä asettaa selkeät tavoitteet jokaisen vuoden alussa. Kuulostaa mahtavalta. Miten määrität, mitkä tavoitteet asetetaan? Pohdin edellisen vuoden saavutuksiani ja parannuskohteitani. Tämä auttaa minua tunnistamaan prioriteetit. Tämä on fiksu lähestymistapa. Onko sinulla erityinen menetelmä näiden tavoitteiden asettamiseen? Käytän tyypillisesti SMART-kriteerejä. Spesifinen, mitattavissa, saavutettavissa, merkityksellinen ja aikarajoitettu. Se on erittäin tehokasta. Se varmistaa, että tavoitteesi ovat hyvin määriteltyjä ja saavutettavissa. Nimenomaan. Esimerkiksi sen sijaan, että sanoisin, haluan päästä kuntoon, sanoisin, harjoittelen 3 kertaa viikossa 30 minuuttia. Se on selkeä ja saavutettavissa oleva tavoite. Oletko huomannut eroa tämän käytännön aloittamisen jälkeen? Kyllä, tavoitteideni seuraaminen on parantanut keskittymistäni ja motivaatioani, tunnen suuremman saavutuksen tunteen. Se on rohkaisevaa. Kuinka usein tarkistat tavoitteitasi vuoden aikana? Tarkastelen niitä yleensä 4. vuosittain. Näin voin arvioida edistymistäni ja tehdä tarvittaessa muutoksia. 4. vuosikatsaukset kuulostavat kohtuullisilta. Se pitää tavoitteesi tuoreina mielessäsi. Kyllä. Kirjoitan myös tavoitteeni muistiin ja sijoitan ne sinne, missä voin nähdä ne päivittäin. Tämä on erinomainen muistutus. Näkyvyys voi lisätä sitoutumista tavoitteisiisi. Oletko asettanut vuositavoitteita itsellesi, John? Minulla on. Keskityn yleensä henkilökohtaiseen ja ammatilliseen kehitykseen. Tämä on viisas lähestymistapa. Molempien alueiden tasapainottaminen edistää yleistä kasvua. Olen samaa mieltä. Asetin esimerkiksi tavoitteeksi parantaa julkisen puhumisen taitojani tänä vuonna. Se on arvokas taito. Miten aiot saavuttaa sen? Olen ilmoittautunut paikalliselle julkisen puhumisen kurssille ja harjoittelen säännöllisesti. Se on loistava tapa saada itseluottamusta. Oletko miettinyt edistymistäsi tähän mennessä? Olen tuntenut oloni mukavammaksi puhua ryhmien edessä,
Kurssi on ollut hyödyllinen. Se on erinomaista edistystä. Uskon, että tavoitteiden tarkistaminen ja mukauttaminen on välttämätöntä menestyksen kannalta. Ehdottomasti. Joustavuus voi auttaa sinua sopeutumaan kaikkiin esiin tuleviin haasteisiin. Mitä haasteita olet kohdannut tavoitteidesi saavuttamisessa? Ajanhallinta on usein haaste. Elämästä voi tulla kiireistä ja ylivoimaista. Ymmärrän täysin. Useiden vastuiden tasapainottaminen vaatii huolellista suunnittelua. Priorisoin tehtäviä viikkosuunnittelijan avulla. Tämä auttaa minua pysymään järjestäytyneenä ja keskittyneenä. Se on hieno strategia. Organisaatio voi parantaa tuottavuutta merkittävästi. Mitkä ovat tavoitteet, jotka olet asettanut itsellesi tänä vuonna? Aion oppia uuden kielen. Se on aina ollut henkilökohtainen unelmani. Se on fantastinen tavoite. Kielen oppiminen avaa monia mahdollisuuksia. Joo, se tekee. Aloin käyttää kielisovellusta ja harjoitella joka päivä. Johdonmukaisuus on avainasemassa kielten oppimisessa. Miten pidät motivaatiosi korkealla? Asetin pieniä virstanpylväitä, kuten 10 uuden sanan oppimisen joka viikko. Näiden saavutusten juhliminen pitää minut motivoituneena. Kuulostaa tehokkaalta. Pienet palkinnot voivat parantaa oppimiskokemusta. Oletko jo miettinyt vuosittaisia tavoitteita ensi vuodelle? Aloitin aivoriihiä. Haluaisin parantaa ruoanlaittotaitojani ja kokeilla uusia ruokia. Kuulostaa jännittävältä. Uusien ruokien valmistamisen oppiminen voi olla erittäin palkitsevaa. Se varmasti voi. Uskon, että ruoanlaitto voi olla myös upea luova ulostulo. Olen samaa mieltä. Kiitos, että jaoit tavoitteesi ja strategiasi, John. Kiitos, Anna. Arvostan myös oivalluksiasi. Jatkakaamme toistemme motivoimista pyrkimyksissämme. Oppitunti 3. Muoti itsensä ilmaisun muotona. Hyvää iltaa, Anna. Toivon, että sinulla on upea päivä. Hyvää iltaa, John. Voin todellakin hyvin, kiitos. Mistä keskustelemme tänään? Halusin tutkia muodin roolia itseilmaisussa. Mitkä ovat ajatuksesi? Muoti on minulle elintärkeä itsensä ilmaisun muoto. Se heijastaa persoonallisuuttani ja mielialaani. Olen täysin samaa mieltä. Vaatteet voivat välittää paljon identiteetistä. Miten valitset asut? Valitsen usein kappaleita, jotka resonoivat nykyisten tunteideni kanssa. Värit ja tyylit kommunikoivat tunteitani tehokkaasti. Mielenkiintoista. Luuletko, että trendit vaikuttavat valintoihisi? Trendeillä on varmasti rooli. Haluan kuitenkin sisällyttää ne tavalla, joka tuntuu autenttiselta minulle. Tämä on viisas lähestymistapa. Henkilökohtaisen tyylin yhdistäminen trendeihin voi luoda ainutlaatuisen ilmeen. Nimenomaan. Uskon, että muodin pitäisi olla jatke sille, kuka olet, ei rajoitus. Oletko koskaan tuntenut painetta noudattaa tiettyjä muotisuuntauksia? Kyllä, ajoittain. Sosiaalinen media voi luoda epärealistisia standardeja. Se on totta. Alustat korostavat usein tiettyjä tyylejä, jotka eivät välttämättä resonoi kaikkien kanssa. Pyrin keskittymään siihen, mikä saa minut tuntemaan oloni luottavaiseksi sen sijaan, että seuraan vain trendejä. Se on voimaannuttavaa.
luottamus paistaa usein, kun henkilö on mukava pukeutumisessa. Onko sinulla tietty tyyli, jonka ilmaisemisesta nautit? Pidän parempana klassisesta, mutta modernista ilmeestä. Uskon, että se välittää hienostuneisuutta. Klassiset tyylit voivat olla erittäin tyylikkäitä. Mitä esineitä pidät välttämättöminä vaatekaapillesi? Pidän räätälöityjä pukuja ja laadukkaita kenkiä välttämättöminä. Ne kohottavat mitä tahansa asua. Nuo ovat hienoja valintoja. Laadukkaat kappaleet kestävät yleensä pidempään ja antavat kiillotetun vaikutelman. Kuinka valitset vaatekaappisi kappaleita? Onko sinulla tietty prosessi? Priorisoin monipuolisuutta. Etsin esineitä, jotka voidaan muotoilla monella tavalla. Monipuoliset kappaleet tarjoavat suurta arvoa. Ne voivat sopeutua erilaisiin tilanteisiin. Nimenomaan! Keskityn myös kestävyyteen. Eettisesti valmistettujen vaatteiden valinta on minulle tärkeää. Kestävyys muodissa on yhä merkittävämpää. Yhä useammat ihmiset tunnustavat sen merkityksen. Kyllä, ja uskon, että valinnoillamme voi olla positiivinen vaikutus ympäristöön. Oletko löytänyt brändejä, jotka vastaavat kestäviä arvojasi? Olen löytänyt useita. Jotkut tuotemerkit keskittyvät ympäristöystävällisten materiaalien ja oikeudenmukaisten työkäytäntöjen käyttöön. Se on rohkaisevaa. Tällaisten tuotemerkkien tukeminen kannustaa vastuulliseen kulutukseen. Todellakin. Muoti ei saa tulla planeetan kustannuksella. Luuletko, että pukeutumistapamme voi vaikuttaa myös käyttäytymiseemme? Kyllä, ehdottomasti. Jos käytät jotain, joka saa minut tuntemaan oloni hyväksi, lisää itseluottamustani ja mielialaani. Se on kiehtova näkökulma. Muodin psykologia on olennainen osa itseilmaisua. Uskon, että vaatteet voivat vaikuttaa myös siihen, miten muut näkevät meidät. Ensivaikutelmilla on merkitystä. Hyvin totta. Muoti voi toimia tehokkaana viestintävälineenä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Oletko kokenut hetkiä, joissa asu muutti päivän kulkua? Kyllä, pukeuduin kerran räätälöityyn pukuun tärkeään kokoukseen. Tunsin itseni luottavaiseksi ja valmiiksi. Se on täydellinen esimerkki. Hyvällä pukeutumisella voi olla merkittävä psykologinen vaikutus. Mitä neuvoja antaisit henkilölle, joka tutkii henkilökohtaista tyyliään? Suosittelen kokeilemaan erilaisia ulkonäköjä. Tutustu siihen, mikä saa sinut tuntemaan olosi mukavaksi ja aidoksi. Se on erinomainen neuvo. Uusien asioiden kokeileminen voi parantaa ymmärrystä itseilmaisusta. Kiitos tästä kiehtovasta keskustelusta, John. Nautin keskustella muodista ja itseilmaisusta kanssasi. Kiitos, Anna. Oivalluksesi ovat aina valaisevia. Jatkakaamme näiden tärkeiden aiheiden tutkimista tulevissa keskusteluissamme. Oppitunti 4. Jatkuva oppiminen kiireisten aikataulujen keskellä. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti pärjäät tänään hyvin. Hyvää iltapäivää, John. Pärjään aika hyvin, kiitos. Mitä mielessäsi on? Halusin keskustella jatkuvan oppimisen haasteesta, varsinkin kun on kiireinen. Kuinka jatkat oppimista kiireisen aikataulusi keskellä? Se on mielenkiintoinen aihe. Uskon, että on välttämätöntä priorisoida oppiminen jopa kiireisinä aikoina. Olen täysin samaa mieltä.
Mitä menetelmiä käytät sisällyttääksesi oppimisen päivittäiseen rutiiniisi? Haluan varata pieniä aikalohkoja joka päivä lukemiseen tai verkkokursseille. Jopa 20 minuuttia voi olla tehokasta. Tämä on fiksu lähestymistapa. Lyhyet keskitetyt istunnot voivat vaikuttaa merkittävästi ajan myötä. Nimenomaan. Olen myös sitä mieltä, että opetuspodcastien kuunteleminen työmatkalla on loistava tapa oppia tien päällä. Podcastit ovat erinomainen resurssi. Niiden avulla voit imeä tietoja passiivisesti monitehtävän aikana. Kyllä, he tekevät. Valitsen usein aiheita, jotka kiinnostavat minua tai liittyvät uraani. Se on viisas strategia. Jotain asiaan kuuluvan oppiminen voi lisätä motivaatiota ja pysyvyyttä. Oletko harkinnut sovellusten käyttöä nopeaan oppimiseen? Minulla on. On olemassa useita fantastisia sovelluksia, jotka tarjoavat pureman kokoisia oppitunteja eri aiheista. Käytän Duolingo-nimistä kielten oppimiseen vapaahetkeni aikana. Se on loistava valinta. Päivittäinen harjoittelu, vaikka se olisi lyhyt, auttaa vahvistamaan oppimista. Yritän myös integroida oppimisen päivittäiseen toimintaani. Saatan esimerkiksi lukea alaani liittyviä artikkeleita lounastauoilla. Se on tuottavaa ajankäyttöä. Oppimisen yhdistäminen päivittäisiin tehtäviin voi tehdä siitä saumattoman. Oletko käyttänyt verkkokursseja, jotka sopivat aikatauluusi? Kyllä. Ilmoittaudun usein itsetempoisille kursseille. Ne mahdollistavat joustavuuden, mikä on välttämätöntä kiireiselle elämäntavalleni. Itsetempoiset kurssit ovat fantastisia. Niiden avulla oppijat voivat päättää, milloin opiskella, mikä helpottaa koulutuksen sovittamista elämään. Luuletko, että vastuullisuudella on merkitystä jatkuvassa oppimisessa? Ehdottomasti. Tavoitteiden jakaminen ystävien kanssa voi motivoida sinua pitämään kiinni oppimissuunnitelmistasi. Se on erinomainen idea. Ryhmäoppiminen voi myös edistää keskustelua ja syventää ymmärrystä. Kyllä. Liityin kerran opintoryhmään ammatillista sertifiointia varten. Se oli uskomattoman hyödyllistä. Kuulostaa rikastuttavalta kokemukselta. Jos sinulla on ikätovereita tukemaan sinua, voit parantaa oppimisprosessia. Mitä vinkkejä antaisit jollekin, joka kamppailee löytääkseen aikaa oppimiseen? Ehdotan aikataulun luomista. Tiettyjen aikojen jakaminen oppimiselle voi auttaa priorisoimaan sen. Se on erinomainen neuvo. Määritelty rutiini varmistaa johdonmukaisuuden. Lisäksi suosittelen asettamaan saavutettavissa olevat oppimistavoitteet. Pienet virstanpylväät voivat johtaa suurempiin saavutuksiin. Olen samaa mieltä. Pienten tavoitteiden saavuttaminen lisää itseluottamusta ja motivaatiota. Oletko koskaan kohdannut esteitä oppimismatkallasi? Kyllä, joskus elämä menee ylivoimaiseksi, ja oppiminen jää takapenkille. Se on yhteinen haaste. On tärkeää olla lempeä itsensä kanssa kiireisinä aikoina. Nimenomaan. Odotusten säätäminen voi auttaa vähentämään stressiä säilyttäen keskittymisen oppimiseen. Entä oppiminen sosiaalisena toimintana? Se voi olla erittäin tehokasta. Keskustelu siitä, mitä opit ystävien kanssa, voi vahvistaa tietämystäsi. Olen samaa mieltä. Se tekee oppimiskokemuksesta rikkaamman, kun se jaetaan muiden kanssa. Kiitos tästä oivaltavasta keskustelusta, John. Vinkkisi ja näkökulmasi ovat arvokkaita. Kiitos, Anna.
Arvostan ajatuksiasi jatkuvan oppimisen ylläpitämisestä kiireisten aikataulujen keskellä. Oppitunti 5. Yhteisön korjaustapahtumat. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti nautit päivästäsi. Hyvää iltapäivää, John. Pärjään aika hyvin, kiitos. Mistä haluaisit keskustella tänään? Halusin puhua yhteisön korjaustapahtumista. Oletko koskaan osallistunut johonkin? Kyllä, minulla on. Osallistuin viime vuonna yhteisökorjaustapahtumaan. Se oli upea kokemus. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisiin korjauksiin olit mukana? Autoin korjaamaan pieniä laitteita, kuten leivänpaahtimia ja tehosekoittimia. Monet ihmiset toivat rikkoutuneita Se on esineitään. vaikuttavaa. Laitteiden korjaaminen voi säästää sekä rahaa että resursseja. Nimenomaan. Se edistää myös kestävää kehitystä vähentämällä jätettä. Kuinka kuulit tapahtumasta? Sain selville paikallisen yhteisön uutiskirjeen kautta. He edistävät usein tällaista toimintaa. Se on suuri voimavara. Yhteisön uutiskirjeet voivat yhdistää asukkaat arvokkaisiin tapahtumiin. He varmasti tekevät. Itse tapahtuman järjestivät yhteisön vapaaehtoiset. On innostavaa nähdä ihmisten kokoontuvan yhteisen asian puolesta. Oliko osallistujia paljon? Kyllä, äänestysprosentti oli vaikuttava. Kaikenikäiset ihmiset osallistuivat, innokkaita oppimaan ja auttamaan. Se on fantastista. Se kannustaa yhteistyöhön ja oppimiseen yhteisön jäsenten välillä. Todellakin. Monet osallistujat olivat innokkaita oppimaan korjaamaan esineitä itse. Huomasitko tapahtuman aikana opetettuja erityisiä taitoja? Kyllä, useat vapaaehtoiset osoittivat juottamista, ompelua ja peruselektroniikkaa. Se oli informatiivinen. Se on arvokas taitojoukko. Muiden opettaminen korjaamaan asioita voi antaa heille voimaa. Ehdottomasti. Osallistujat lähtivät tapahtumasta uudella luottamuksella kykyynsä korjata esineitä. Miltä sinusta tuntui osallistuttuasi tapahtumaan? Tunsin olevani tyytyväinen ja ylpeä saadessani osallistua. Oli palkitsevaa nähdä ihmisten kiitollisuus. Se on sydäntä lämmittävää. Palauttaminen yhteisölle edistää kuulumisen tunnetta. Olen täysin samaa mieltä. Uskon, että yhteisökorjaustapahtumat edistävät myös tiedon jakamisen kulttuuria. Taitojen jakaminen on korvaamatonta. Se voi luoda pysyviä yhteyksiä asukkaiden kesken. Oletko harkinnut osallistumista vastaavaan tapahtumaan? Kyllä, haluaisin. Uskon, että se on erinomainen tapa tukea yhteisöä. Suosittelen sitä. Tällaisiin tapahtumiin osallistuminen johtaa aina rikastuttaviin kokemuksiin. Pitäisikö näitä tapahtumia mielestäsi järjestää useammin? Ehdottomasti. Säännölliset tapahtumat voisivat auttaa useampia ihmisiä ja kannustaa korjauskulttuuriin. Kuulostaa hienolta aloitteelta. Se voi myös auttaa vähentämään nykyään olemassa olevaa heittokulttuuria. Kyllä, korjaamisen edistäminen vaihdon sijasta on välttämätöntä kestävän kehityksen kannalta. Miten luulet voivamme houkutella lisää osallistujia näihin tapahtumiin? Uskon, että koulutusnäkökulman edistäminen voi houkutella enemmän osallistujia. Se on erinomainen pointti. Oppimismahdollisuuksien korostaminen voi olla houkuttelevaa.
Sosiaalisen median kampanjat voivat myös auttaa. Ne tavoittavat laajemman yleisön nopeasti. Sosiaalisen median hyödyntäminen voi parantaa merkittävästi näkyvyyttä. Se voisi houkutella myös nuorempia osallistujia. Nimenomaan. Nuorten osallistaminen on välttämätöntä yhteisön korjaamisen tulevaisuudelle. Mitä neuvoja antaisit jollekin, joka suunnittelee yhteisökorjaustapahtumaa? Ehdotan yhteistyötä paikallisten järjestöjen kanssa. Heillä on usein arvokkaita resursseja ja asiantuntemusta. Yhteistyö voi varmasti lisätä vaikutusta. Kiitos, että jaoit oivalluksesi, Anna. Kiitos, John. Nautin keskustella kanssasi yhteisön korjaustapahtumien tärkeydestä. Tutkitaan edelleen lisää aiheita, jotka edistävät yhteisön sitoutumista tulevaisuudessa. Oppitunti 6. Ajanestotekniikoiden hallitseminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti pärjäät tänään hyvin. Hyvää iltapäivää, John. Voin aika hyvin, kiitos. Mikä mielenkiintoinen aihe sinulla on tänään? Haluaisin keskustella ajan estämisestä. Mitkä ovat vinkkisi tehokkaaseen ajan estämiseen? Ajan estäminen on erinomainen tapa hallita aikaa. Priorisoin tehtäviä omistamalla kullekin tietyt aikalohkot. Se on älykäs tekniikka. Miten määrität, kuinka kauan kullekin tehtävälle varataan? Arvioin kunkin tehtävän monimutkaisuutta. Jotkut tehtävät vaativat enemmän keskittymistä ja vaivaa, kun taas toiset ovat nopeampia. Siinä on järkeä. Oletko käyttänyt ajan estoa elämäsi eri osa-alueisiin tai vain työskentelemään? Käytän sitä molempiin. Se auttaa tasapainottamaan työvastuuta ja henkilökohtaisia sitoumuksia tehokkaasti. Se on vaikuttavaa. Onko sinulla tietty aikataulu, jota noudatat? Yleensä varaan sunnuntai-iltoja viikkoni suunnitteluun. Esitän tehtävät ja varaan aikaa kullekin. Suunnittelu viikon alussa kuulostaa tehokkaalta. Säädätkö suunnitelmaasi päivittäin tarpeen mukaan? Kyllä. Tarkistan aikatauluni joka aamu varmistaakseni, että se pysyy realistisena ja saavutettavissa. Joustavuus on välttämätöntä. Kuinka käsittelet odottamattomia keskeytyksiä aikarohkojen aikana? Yritän rajoittaa häiriötekijöitä, mutta jos keskeytyksiä tapahtuu, arvioin niiden kiireellisyyttä. Muutan aikatauluani vastaavasti. Se on viisas strategia. Sopeutuminen muutokseen menettämättä keskittymistä on tärkeä taito. Ehdottomasti. Huomaan, että ajastimen käyttö voi auttaa ylläpitämään tarkennusta jokaisen lohkon aikana. Ajastimen käyttö luo kiireellisyyden tunteen. Se kannustaa tuottavuuteen. Kyllä. Asetin ajastimen 20–5 minuutiksi, jota seurasi 5 minuutin tauko. Tätä tekniikkaa kutsutaan Pomodoro-tekniikaksi. Olen kuullut tästä menetelmästä. Tauot ovat elintärkeitä henkisen selkeyden ja latautumisen kannalta. He todella ovat. Käytän taukoja venytelläkseni tai napatakseni pienen välipalan. Se virkistää mieltäni. Oletko huomannut tuottavuuden lisääntymistä sen jälkeen, kun aloitit ajankäytön estämisen? Hyvin paljon. Ajan estäminen eliminoi pitkän tehtäväluettelon ylikuormituksen. Se on rohkaisevaa. Onko sinulla muita vinkkejä aloittelijoille, jotka yrittävät ajan estämistä ensimmäistä kertaa? Suosittelen aloittamaan vähemmillä tehtävillä. Aloita vain 2 tai 3 lohkolla päivässä.
Se on käytännön neuvoja. Tehtävien määrän asteittainen lisääminen voi auttaa rakentamaan luottamusta. Kyllä, ja harkitse digitaalisten työkalujen tai suunnittelijoiden käyttöä. Ne voivat parantaa organisaatiota. Digitaaliset työkalut voivat auttaa aikalohkojen visuaalisessa hallinnassa. Mitä sovelluksia suosittelet? Pidän erityisesti Todoistista ja Trellosta. Ne ovat käyttäjäystävällisiä ja tehokkaita ajanhallinnassa. Ne kuulostavat hyödyllisiltä. Oletko kokenut haasteita aikaiseston toteuttamisessa? Aluksi oli haastavaa arvioida, kuinka kauan tehtävät kestäisivät. Olen oppinut ajan myötä parantamaan tarkkuuttani. Se on yleinen vaikeus. Ajan arviointi voi vaatia harjoittelua. Todellakin. Pohdin nyt suoritettuja tehtäviäni tarkentaakseni aika-arvioitani tulevaa suunnittelua varten. Se on hieno käytäntö. Jatkuva arviointi johtaa usein parannuksiin. Entä sinä, John? Oletko kokeillut ajan estoa? Kyllä, olen äskettäin aloittanut. Mielestäni se auttaa hallitsemaan päivittäistä työtaakkani paremmin. Se on erinomaista. Millaisiin tehtäviin keskityt? Annan lohkoja sekä työhön liittyviin tehtäviin että henkilökohtaiseen kehittämistoimintaan. Molempien alueiden tasapainottaminen on olennaista yleisen kasvun kannalta. Kuinka varmistat, että pysyt lohkoissasi? Käytän muistutuksia puhelimessani. Ne auttavat pitämään minut vastuullisena. Se on hieno idea. Vastuullisuus voi merkittävästi lisätä sitoutumista. Mitä pidät ajankäytön estämisen tärkeimpänä näkökohtana? Uskon, että johdonmukaisuus on avainasemassa. Aikataulun noudattaminen rakentaa tapoja ajan myötä. Olen samaa mieltä. Tottumukset voivat johtaa pitkäaikaiseen menestykseen. Kiitos, että jaoit oivalluksesi, Anna. Kiitos, John. Nautin keskustella kanssasi ajan estämisestä ja tuottavuusstrategioista. Jatkamme tehokkaiden ajanhallintatekniikoiden tutkimista tulevaisuudessa. Oppitunti 7. Teknologiauutisten arviointi. Hyvää iltapäivää, Anna. Toivottavasti teillä on tuottava päivä. Hyvää iltapäivää, John. Pärjään hyvin, kiitos. Mikä aihe sinulla on tänään mielessäsi? Halusin keskustella siitä, kuinka arvioida teknologiauutisia. On ratkaisevan tärkeää erottaa uskottavia tietoja. Se on erittäin merkityksellinen aihe. Koska saatavilla on niin paljon tietoa, lähteiden arviointi on välttämätöntä. Ehdottomasti. Mitä strategioita käytät arvioidaksesi teknologiauutisen uskottavuutta? Aloitan tarkistamalla tarinan lähteen. Vakiintuneet ja hyvämaineiset julkaisut tarjoavat usein luotettavampaa tietoa. Tämä on vankka lähestymistapa. Uskottavien lähteiden tunteminen voi parantaa merkittävästi arviointia. Etsin myös kirjoittajan pätevyyttä. Tekniikan asiantuntemuksen omaava kirjailija esittää todennäköisemmin tarkkaa tietoa. Se on erinomainen pointti. Kirjoittajan taustan ymmärtäminen lisää artikkeliin kontekstia. Lisäksi harkitsen julkaisupäivää. Teknologia kehittyy nopeasti, ja tuoreet uutiset ovat usein merkityksellisempiä. Ajankohtaisuus on todellakin ratkaisevan tärkeää. Vanhemmat tarinat voivat sisältää vanhentunutta tietoa. Viittaan uutiseen myös muihin luotettaviin lähteisiin.
Se auttaa vahvistamaan tietojen paikkansapitävyyden. Se on älykäs strategia. Eri näkökulmien vertailu voi antaa kattavamman kuvan. Oletko koskaan törmännyt harhaanjohtaviin teknologiauutisiin? Kyllä minulla on. Sensaatiomaiset otsikot voivat usein liioitella faktoja tai johtaa lukijoita harhaan. Se on valitettavaa. Tällaiset käytännöt voivat aiheuttaa sekaannusta ja epäluottamusta. Minusta on välttämätöntä olla varovainen. Otsikoiden ulkopuolelle lukeminen on ratkaisevan tärkeää koko tarinan ymmärtämiseksi. Ehdottomasti. Monet artikkelit tarjoavat vivahteikkaita tietoja, joita ei tallenneta otsikoihin. Mikä rooli kuvilla ja infografiikoilla on arviointiprosessissasi? Visuaaliset kuvat voivat parantaa ymmärrystä, mutta niitä voidaan myös manipuloida. Arvioi niiden merkitystä ja tarkkuutta. Tämä on viisas lähestymistapa. Kuvien tulisi tukea sisältöä eikä häiritä tai johtaa harhaan. Lisäksi kiinnitän huomiota artikkelia seuraaviin kommentteihin tai keskusteluihin. Ne voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Yhteistyö yhteisön kanssa voi auttaa selventämään erilaisia mielipiteitä ja vahvistamaan uskottavuutta. Oletko miettinyt, miten artikkelin esitystyyli vaikuttaa arviointiisi? Kyllä, kirjoituksen sävy ja ammattitaito voivat osoittaa uskottavuuden tason. Todellakin. Hyvin jäsennelty artikkeli heijastaa usein perusteellista tutkimusta ja huomaavaisuutta. Luuletko, että teknologia-uutisten pitäisi sisältää mahdollisia ennakkoluuloja? Kyllä, puolueellisuuden tunnistaminen on avainasemassa. Monilla julkaisuilla on erityisiä näkökulmia, jotka voivat vaikuttaa niiden raportointiin. Olen samaa mieltä. Näiden ennakkoluulojen ymmärtäminen mahdollistaa uutisten tietoisemman tulkinnan. Mitä työkaluja käytät tietojen tarkistamiseen tarinaa arvioidessasi? Viittaan usein faktantarkistussivustoihin. Ne tarjoavat uskottavan analyysin eri väitteistä. Faktantarkistussivustot ovat korvaamattomia. Ne auttavat selventämään väärää tietoa nopeasti. Kuinka usein huomaat arvioivasi kriittisesti teknologia-uutisia? Minulla on tapana arvioida uutisia kriittisesti päivittäin. Ajankohtainen pysyminen vaatii huolellista tarkastelua. Se on kiitettävää. Kriittinen ajattelutapa on välttämätöntä nykypäivän tietoaikakaudella. Oletko koskaan jakanut arviointitekniikoitasi muiden kanssa? Joo, keskustelen usein näistä taidoista ystävien kanssa. Uskon, että kaikkien pitäisi oppia arvioimaan uutisia kriittisesti. Se on arvokas panos. Muiden opettaminen voi edistää tietoisempaa yhteisöä. Mitä neuvoja antaisit jollekin uudelle teknologiauutisten arvioinnissa? Suosittelen aloittamaan hyvämaineisista lähteistä ja harjoittamaan kriittisiä lukutaitoja. Ajan myötä siitä tulee helpompaa. Se on erinomainen neuvo. Kriittisen ajattelutavan kehittäminen on avain teknologiauutisten tehokkaaseen navigointiin. Kiitos tästä valaisevasta keskustelusta, John. Kiitos, Anna. Nautin keskustella kanssasi teknologiauutisten arvioinnista. Oppitunti 8. Kotitekoisten mukavuusruokien ilo. Hyvää iltaa, Anna. Toivottavasti nautit päivästäsi. Hyvää iltaa, John. Voin todellakin hyvin, kiitos. Mistä haluaisit keskustella tänään? Halusin puhua mukavuusruuista. Mitkä ovat suosikki kotitekoisia mukavuusruokia?
Se on ihastuttava aihe. Rakastan ehdottomasti kotitekoisia makaroneja ja juustoa. Se tuo mieleen mukavia muistoja. Makaroni ja juusto on klassinen lohturuoka. Mikä tekee siitä erityisen sinulle? Se muistuttaa minua lapsuuden illallisista perheeni kanssa. Siinä on jotain nostalgista. Ymmärrän. Mukavuus elintarvikkeilla on usein tunnearvoa. Onko sinulla erityinen resepti? Kyllä, käytän seosta cheddaria ja mozzarella-juustoa. Yhdistelmä luo kermaisen tekstuurin. Kuulostaa herkulliselta. Paistatko sitä, vai tarjoiletko sille liesitasoa? Leivon sitä yleensä kultaiseksi kuoreksi. Se lisää ylimääräisen makukerroksen. Leivonta luo niin ihastuttavan tekstuurin. Mitä muita mukavuusruokia nautit? Rakastan myös kotitekoista kanakeittoa. Se on rauhoittava, etenkin kylmällä säällä. Kanakeitto on mukavuusklassikko. Käytätkö erityisiä ainesosia? Lisään runsaasti vihanneksia, kuten porkkanaa, selleriä ja sipulia. Tuoreet yrtit parantavat myös makua. Tuoreilla ainesosilla on merkittävä ero. Keitätkö usein tätä ruokaa? Kyllä, teen sen säännöllisesti. Se on helppo valmistaa ja sopii erinomaisesti aterian valmistukseen. Tämä on käytännöllinen lähestymistapa. Entä jälkiruuat? Onko sinulla suosikki mukavuusruoka jälkiruoka? Rakastan suklaakeksejä. Lämmin keksi tuoreena uunista on puhdasta autuutta. Suklaakeksit ovat todellakin ihastuttavia. Paistatko niitä usein? Yritän leipoa niitä vähintään kerran kuukaudessa. Se on hauska toiminta, joka tuo iloa. Leivonta voi olla terapeuttista. Mikä on salaisuutesi täydelliselle evästeelle? Käytän aina ruskeaa sokeria. Se lisää evästeisiin kosteutta ja rikkautta. Se on arvokas vinkki. Täytyy kokeilla sitä seuraavalla kerralla, kun leivoan keksejä. Sinun pitäisi ehdottomasti. Entä sinä? Mitkä ovat suosikkilohturuokasi? Löydän lohtua kotitekoisesta lasagnesta. Se on lämmin ja täyttävä, täydellinen perhejuhliin. Lasagne on ihana lohdutusruoka. Mitä ainesosia käytät? Kerrostan pastaa, ricottajuustoa, mozzarellaa ja runsaan marinara-kastikkeen. Se vie aikaa, mutta se on sen arvoista. Kuulostaa herkulliselta. Teetkö sitä erityistilaisuuksiin? Kyllä, se on usein perheen illallisten keskipiste. Kaikki odottavat sitä innolla. Sen täytyy olla fantastinen kokemus. Onko perheelläsi muita perinteisiä reseptejä? Kyllä, nautimme myös patapaistosta. Se kiehuu tuntikausia, jolloin syntyy pehmeää ja maukasta lihaa. Pannupaisti on niin lohdullinen ruokalaji, varsinkin kylmällä säällä. Se todella on! Tuoksu täyttää talon lämmöllä. Mitä mieltä olet reseptien jakamisesta ystävien kanssa? Rakastan reseptien jakamista. Se rakentaa yhteyksiä ja mahdollistaa kulinaarisen tutkimuksen. Todellakin. Reseptien välittäminen voi säilyttää perheperinteet. Onko sinulla perhereseptejä, joita arvostat? Kyllä. Isoäitini kuuluisa omenapiirakkaresepti on minulle erityinen. Se on perheen suosikki. Omenapiirakka on klassikko.
Sen paistamisen tuoksun täytyy herättää upeita muistoja. Se tekee. Uskon, että ruualla on tapa yhdistää meidät menneisyyteen. Ehdottomasti. Mukavat ruuat voivat luoda kuulumisen ja nostalgian tunteen. Mitä neuvoja antaisit jollekin, joka haluaa kokeilla mukavuusruokien keittämistä? Suosittelen aloittamaan yksinkertaisilla resepteillä. Perusteiden tuntemus lisää itseluottamusta. Se on erinomainen neuvo. Vaiheittainen oppiminen voi johtaa suurempaan kulinaariseen luovuuteen. Kiitos tästä ihastuttavasta keskustelusta, John. Nautin keskustella suosikkiruokistamme. Kiitos, Anna. Intohimosi kotitekoisiin aterioihin on todella inspiroiva.